No niin. Pitääkö tää oikeastaan aina aloittaa tuolla no niin? No niin, hyvää päivää arvoisat katsojat. No niin, terve vaan hyvät katsojat. No niin, tervepä terve hyvät katsojat. Joo. No niin, tervetuloa taas seuraamaan Suomen epätunnetuinta rockitähteä. Jonka nimi on? Lassien Nilsen. Reska, mikä sen nimi oli? Leslie. Täh? Leslie. Lesliä. Les. Niin, mä sanoin sen oikein. Lesliä. Eiku, joo, oho, joo, hyvä. No niin. Joo, tosiaan, katso taas. No itse sieltähän se mestari saapuukin. Oi. Hei. Onks kaikki hyvin, sattuko? Lesli. No hyvä, ettei käynyt pahemmin. No mitäs kunnosta päättelen, että mestari on ruvennut harrastamaan urheilua, pitääkö paikkansa? Hippokisoissa, no menestyitkö? Joo, kyllä tuli menestetty. Siellä mä katsin, kun se on äiti. Se läpisteli noin palkinnot ja isä hypisteli naapurin piikkoon. Joo, niin se ihan hyvin meni, mutta ei, mistä sä sait urheilun? En mä ole tullut tänne urheilemaan. Mä sienestän, mutta sä juokset täällä ihan kun päät on kana. Eikä mun muuta tätä korjaa olisi, jos mä olis kiinnittämässä. Voi jumma! Eihän sä sun... Mitä sä oot tämmöstä? Pistä poikki hetkeksi. Pistä. No, ootko nyt varma, ettei käynyt pahemmin? Ei. No hyvä. Hei! Sä kerroit, että sä sienestät. Haluisit sä näyttää sun niinku sieniapajat, että mistä sä niitä sieniä oikein kerää? Meinaaksi tulee mun apajille. Ihan vaan niinku kattomaan. Ai. Ja voi, tuolta. No lähetään. No onkin ylänäkeä. Ehkä on ensimmäinen. Ahaa, no niin. Semmonen sieni, mikä sieni toi oikein on? Se on orkkutatti. Orkkutatti? Okei, okay. Onko se ruokasieni? Joo, voi tätä ruokaa käyttää. Niin just. Itsehän näitä käyttää näitä orkkutatteja varsinkin. Niitä on paljon. Niin iveyspirtilöä laita niitä sinne sekaan. Okay. Tuo sinne pikaankin maun siihen. Onks näissä sienissä jotain terveyshyötyjä sitten? Eikä mä nyt muuten näitä täällä olisi kireleitä, jos siinä olisi terveellisiä vaikutti. Jostain se on mun atleettisen jumalallisen vartalon. Se on ihan oikeesti näin sieni saatu aikaa. Ymmärrän. Mm. No mikä sieni se on? Limanuljaska. Limanuljaska? Joo. No täältähän löytyy iso tahti. Mikäs se on? Näyttää aika myrkylliseltä. Ei tää myrkyllinen oo. Tää on paras tatti, mitä voi ihminen ilmeisen aikaan vetää. Mikäs tatti se sitten on? Tää on kuukautistatti. Kuukautistatti. Nää sienit. Nää paskakäkkyrät, niin nää on niinku... Eihän nää nyt mitään hyviä oo. Joo. Mut heitä kun laittaa banaanin päälle. Moi kaikki, täällä on Jouko taas. Nyt tälle tulee syksy, niin lähdetään ihan tälle sienestää kaikki. Et tulee varmasti olla niin kova, ihana sienestysfiilis kaikille ja viipat kaikkee. Ja sit asettelee tän niinku siihen banaanin päälle hatut. Ja ei muuta kuin suu. Okei. Okay. Minkäs täällä on joku heikki? Täällä on joku toimitus meneillään. Käy kattoo. No mitäs, onko siinä joku terveyshyöty sitten? Ei. Ei, niin se on pahan makunenkin. Ei, se on vähän niinku tollanen näkökysymys. Hei. Moi kaikki, täällä on Jouko taas. Kukas sä oot? Mä oon Jouko. Mä oon tota luontotubettaja. Ei tunneta, että kukas... Mä tulin vaan kattoo, että mikä täällä on homman nimi. Onks se mun fani? En mä se oo fani, tai mä tunne sua. Mä en oo kuullut sun biisejä. Mikä jamppa tää tämmönen on? Mä luulin, että sä oot joku Life of Leslie-sarjan fani, tai sä muunet yhtiö, Meillä on tuossa ihan jumalillisen hieno kiikka. Hartwall Areenalle.
Pidikää pliipä täkkiä. Joku vitun firikee. Pliipä piikii viritu. Voi tiisusta touhu. Sieni viritu piikii. Tällä siime urpoi täältä niinku löytyy. Siis kuka toi on toi äijä? Jokke. Se suosittu luototubettaja. Tosi hyviä videoita teki. Tykkää. Oon kattonut kaikki jakso. No mut sä tunnet sitten ihan mielenkiintoista porukkaa täältä metsästä. Enpä täytynyt ketään. Ei voi tiedä mitään sen. Miten sä luulet? Ihan oikein. Mene nyt menettään. Mihin sä meet? Käy kärpäs siellä. Ei sä tiedä mitään. Mihin sä meet? Kotiin. Poikka. No. Jäätiin me taas tänne. Reiska 2. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, moikka vaan. Katso uutta videoa tai mitä sieni on.